Osuma! Irfane Sadik iskee aivan uskomattoman maalin! No niin, sellainen peli ja 2-1 voittu IFU. Lähetään sit sun maalista liikkeelle, että olihan se nyt aikamoinen pönttö. No joo, siinä puoliajalla Josun kanssa nauskeltiin, että viime pelissä oli hyvä esimerkki ja siitä oli hyvä jatkaa tästä pelissä. Kyllä, eli sait pallon ja tiesitkö sä heti mitä tehdä? No joo, kyllä mä aiemmin jo katsoin siinä, että aika veska aika paljon ulkona. Että siinä sitten kuitenkin aika selkeä tiimistä tuli se, että lähden laukaan tuolta noin kaukaan. Joo, ei Henkkoft huono startti Suomen Cupin ja joukkue ainakin. Nyt 2 peliä, 2 voittoa, niin voi varmaan olla tyytyväinen. Joo, joukkue on erittäin hyvä. Että kuitenkin Honka HIFK ei mitään helpompia vastaajia ja 2 voittoa. Että todella hyvä startti ja tästä hyvä jatkaa. Miltä se teidän pelikokonaisuuteen näyttää tässä vaiheessa vuotta? Onko siinä kuinka paljon totta kai vielä parannettavaa, mutta minkälaisia hyviä asioita? No tänään varsinkin eka puoli aika oli hyvä. Tokalla puolella vähän sit pakka hajosi, että ehkä siinä me saadaan semmoinen tasaisuus loppuun asti. Että eka puoli näytti hyvältä, että sitten toka puolella HIFK rupesi enemmän hyökkäämään, niin sai muutaman hyvän paikan. Mutta siinä pitäisi parantaa, että pitäisi saada semmoinen hyvä tiivis pakka loppuun asti pelissä. Kyllä. Mikäs on oma formi ja kunto tässä vaiheessa vuotta? Parempi ja parempi. Lähestytään huippukunta. Kyllä hyvältä tuntuu. Vielä parempaa pystyä. Hyvä. Vielä vähän kummempia maaleja. Siitä vähän jatkaa parempia maaleja. No niin, loistavaa. Kiitoksia. Kiitos. Taisto on tauonnut. Lahdessakin tuttu pelaaja Jani Bäckman. Mites tämmönen nopea analyysi 2-1 päättyi Lahdelle tänään matsi? Joo, eka jakso. Lahti oli parempi vaihe. Puolustin pari tilannetta vähän ehkä joukkueena heikosti, mutta sitten toka jakso taas parannettiin ja nostettiin aktiivisuustasoa ja sitten vikat 30, niin me oli hyviä paikkoja tulevia tasoihinkin tuossa. Et kaksijakoinen, eka jakso vähän huonompaa ja toka sitten parempaa. Kyllä, mitäs Henkkoht meni tänään? Ootko mitä mieltä omistotte tänään? Ihan ok, ei mitään hurraamista. Joukkueena hävitään, niin ei silloin voi olla oma pelaamisen aika tyytyväinen. Nyt aikamoinen tiistai pelattiin, nyt pelattiin, niin ainakin on saanut pelaa nyt. Se on hyvä tällä joukkoa, että me ollaan rakennusvaiheessa vielä. No joo, se on varmasti kaikille hyvä tässä vaiheessa, tulee niitä oikeita pelaajia. Rupasiko tuossa tuntua vähän siltä, että Taiston tiimelyksessä rupeaa se futistunnelma tulemaan? Joo, ehkä se vika 15, niin huomasin, että siellä oli jo vähän tunnetta, niin kuin futiksessa pitää olla. Mutta kaapista voi olla montaa mieltä jokainen, mutta mennään nyt näin ja tästä voi kuitenkin tärkeitä pelejä meille jatkossa kuitenkin. Joo, mikä se on sellainen yksi juttu, missä joukkueena pitää kehittyä vielä seuraava peli? No pallon kanssa pitää rauhallisemmin. Ei liian helposti menetti tänään varsinkin ekan jaksolla. Mutta se tulee tossa, kun työskennellään yhdessä, me sitten pystytään paremmin luomaan niitä kontrolloituja hyökkäyksiä, että se ei ole pelkästään sitä, että odotetaan vastustajia menetyksiä ja niistä lähdetään. Hyvä. Kiitoksia, tsemppi. Kiitoksia. Moi.